Ja tervetuloa seuraamaan Lähetyshiippakunnan nuorten vuoden 2022 nettijoulukonserttia. Mun nimi on Emmi Jääskeläinen ja toimin tämän konsertin juontajana. Meillä on takana jo kaksi nuorten järjestämää etäjoulukonserttia. On aina ilo nähdä, kuinka nuoret itse toimivat aktiivisesti näiden kauniiden esitysten ja konserttien eteen. Katsomme jo heti ensimmäisenä muutamisen esitystä, kunnes päästämme nuorisotyön pastori Jarno Wummeruksen pitämään saarnaa. Saarnan jälkeen on vielä parisen esitystä, kunnes päätämme konsertin. Vielä kerran haluan toivottaa sinut tai teidät tervetulleeksi tähän konserttiin ja päästäkäämme esiintyjät nyt vuoroon. Niin joulu joutui jo taas Pohjolaan. Joulu joutui jo rintoihinkin. Ja kuuset ne kirkkaasti loistoaan jo pirtteihin pienoisiin, mut ylhäällä orressa vielä on vain se häkki, mi sulke mun sirkuttajain. Ja vaiennut vaikerrus on vankilan. Oi murheita muista, ken vois laulajan. Moi, me ollaan Ella-Maija ja Hilla Kajaanista. Ja me esitetään teille virsi 753, Oi saavu, saavu, oi Immanuel. Ja murheline
sai tähden, tuo katse pienokaisen. Kuka poisti synkeyden yöstä paimenteen? Kuka solmi kruunun nyt sinun hiuksillesi? Viisaat kuka johti luokse rakkaan lapseni? Olet toisten kaltainen lapsi lupauksien. Tuotko lapseni nyt toivon maailmaan? Olet aarre sydänten, miten sinut suojanen? Pienokaisen, miksi äitiin tarraudut nyt niin vavisten? Varjot toistaa sen nyt, enkeli on mennyt. Kaiken kauniin muistan, vaikka en voi ymmärtää. Tuotko lapseni nyt toivon maailmaan? Olet aarre sydänten, miten sinut suojelen? Helmassani kantaa itse taivasta kosaan. Kaikkiin päiviin tuo ilo taivaallinen, lempeyttä, rakkautta silmiin ihmisten. Sanat, jotka kuulin, ne unohdu ei koskaan. Vaikka mitä tulkoon, niistä aina voimaa saan. Olet toisen kaltainen lapsi lupauksien. Tuotko lapseni nyt toivon maailmaan? Olet aarre sydänten, miten sinut suojanen? Moi! Jälleen on uusi kirkkovuosi aloitettu ja ollaan lähellä jo joulua. Oot varmaan sinäkin laittanut merkille sen, että meillä Suomessa on semmoinen tapa, että monet juhlat aloitetaan juhlimaan jo hyvissä ajoin, ennen kuin koko juhla on edes käsillä. Mitenkään se tänäkin vuonna oli, että suklaat taisi kaupassa olla jo tuossa tukevasti lokakuun puolella. Joululaulut soi hyvissä ajoin ja tonttuja juoksee ja kaiken maailman huminaa on. Kuitenkin kaiken tämän keskellä tuntuu, että se joulun kirkkain ydin, mistä joulussa todella on kysymys, se jää ääneen lausumatta, mikä on todella surullinen asia. Meillä oli eilen, tätä tehdessä eilen, niin kirkolla tämmöinen joululaulujuhla. Meillä oli ystävät kirkolle rakentanut semmoisen kirkon etuosaan semmoisen
sanotaanko nyt installaatio, missä oli seimi lattialla ja siellä oli olkia ja siellä oli laitettu Raamattu avonaisena siihen seimeen kuvaamaan sitten Jumalan sanaa ja lihaksi tullutta sanaa Herraamme Jeesusta. Ja sitten siellä takana oli taso, jonka päällä oli sitten krusifiksi ja sen takana vielä isompi krusifiksi. Sitten tämä kaikki oli sieltä alta verhottu mustalla lakanalla tai kankaalla. Se oli aika onnistunut kuvaus näiltä ystäviltä. Mitenkä siinä näkyy se, kuinka meidän kaikkia juhlia verhoaa tällainen musta varjo. Niin se oli musta yö Betlehemissäkin, kun Herra syntyi ensimmäisenä jouluna. Ja niin se musta varjo varjoaa kaikkia meidänkin juhlia, vaikka me yritetään se peittää monenlaisilla kiireillä ja keskittymällä aivan vääriin asioihin, noin isossa kuvassa ajatellen. Ja se varjo, mikä kaiken varjostaa, on kuoleman varjo. Se on se ilon pilaaja, kuolema ja sairaus, tai sairaus ja kuolema tässä järjestyksessä. Kerran tulee kaikkien ihmisten kohdalla se hetki, jolloin paraskin juhla tässä ajassa päättyy. Ja jos ei Jumala olisi tuohon puuttunut, niin se musta varjo olisi synkkääkin synkempi, todella läpäisemättömän musta. Mutta täällä Jesajan kirjassa luvattiin jo satoja satoja vuosia ennen Herran syntymää, 9. luvun alussa, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Siis kansalle pimeydessä näkyy suuri valkeus, ja kuoleman varjon maassa asuville loistaa valkeus. Näin monet toivovat joulun alla, että toivottavasti ei tulisi mustaa joulua. No tänä vuonna ei taida tulla. Mutta tiedätkö, ystävä, ensimmäinen joulu, vaikka se oli tuolla Betlehemin mustassa yössä, niin se ei silti ollut musta, vaan se oli juuri kirkas ja se oli myös yhtä aikaa verenpunainen. Koska tuolloin syntyi lupauksen lapsi, josta annettiin lupaus, että hänessä meidän veriruskeat syntimme tulevat lumen valkoisiksi. Jumalan poika syntyi ihmiseksi maailmaa juuri sinun ja minun vuokseni. Hän kulki tien täällä kohti ristiä, seimeltä ristille, vapauttaakseensa kansan synnin kuoleman ja perkele orjuudesta Jumalan pojan valtakuntaa. Ja näin sanotaankin, että lapsi on meille syntynyt. Se on syntynyt juuri sinulle ja minulle, meille kaikille, tämän tähden. Jotta tuo musta varjo meidän juhlien yltä kerran poistettiin Golgatan ristin työllä. Se on se varma lupaus, toivoankkuri, jonka varaa sinäkin saat tänä jouluna jäädä. Joulun rauha ja joulun sanoma ei löydy meidän sisältämme, vaan se annettiin Jumalan toimesta hänen pojassaan. Ja siihen ja sen varaan saamme tänäkin jouluna jättäytyä. Jumalan rauhan varaa on kaikkea ymmärrystä ylempi. Toivotan sinullekin, ystävä, oikein siunattua joulun aikaa ja joulua, vapahtajan syntymäjuhlaa, hänen täytetyn työn varassa. Rukoillaan yhdessä vielä tähän lopuksi täältä luterilaisia virsiä kirjan Joulun ajan rukous. Muistahan jouluna myös ahkerasti lukea sanaa ja
rukoilla yhdessä ja yksin. Rukoilkaamme. Olkoon sinulle, oi taivaallinen Isä, iankaikkinen kiitos ja ylistys suuresta rakkaudestasi, että annoit ainosyntyisen poikasi syntyä meidän veljeksemme. Sitä varten, että me eläisimme, olet antanut iankaikkisen elämän tulla keskellemme. Sitä varten, että valkeus loistaisi meille, sallit sinä itse valo astua alas meidän pimeyteemme. Sitä varten, että me tulisimme lapsiksesi, olet tehnyt poikasi halvaksi ihmislapseksi. Minun Herrani ja Jumalani, miten ihmeellistä viisautta ja armoa oletkaan osoittanut pelastaaksesi minut. Rukoilen sinua nöyrästi poikasi seimen äärellä. Älä yleen katso halpaa kiitostani ja ylistystäni. Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Kiitos ja hei. Moi, mä oon Hanna ja mä tuun siinä joulukkaan seurakunnasta ja mä esitän joulun hymniin. Thank you.
nyt päätökseen. Paljon kiitoksia kaikille upeille esiintyjille, pastori Jarnolle sekä taustalla toimivalle konserttitiimille. Ja erityisen suuri kiitos sinulle katsoja tai katsojat. Ja tämä videon loppu näytetään vielä lisätietoa lähetyshiippakunnan nuorisotyön tapahtumista sekä kuinka voit tukea lähetyshiippakuntaa taloudellisesti. Toivotamme teille kaikille vielä siunattua ja rauhallista vapahtajamme syntymäjuhlaa ja nyt näkemiin.